Joku kattoi, joku ei. Minä en kattonut. Kaikki no ei näin. Kaikki kattoi. Mä ainakin yhden ohjelman mä katsoin. Nehän oli suoria lähetyksiä ja ne oli tosi hauskoja tehdä. Ihanaa laulaa erilaista musiikkia joka sunnuntai. Ja oli kiva myös pukeutua eri tyylisiin genreihin. Ja, sen jakson, minkä mä näin sitten netistä suoran lähetyksen jälkeen, oli se, joka vei meidät 70-luvulle. Te ette tiedä siitä ajasta mitään. Mutta mä voin kertoa teille, kun se oli hyvin iloista aikaa. Oltiin kuunnellut paljon rockabillia, rockia, poppia, iskelmää, vaikka mitään. Mutta sitten tuli semmoinen mullistus maailmalla, että keksittiin semmoinen musiikkilaji, jonka nimi oli disco. Silloin oli lupa pukeutua myös diskoa esittäessä niin kuin kultaan ja hopeaan ja värikkäisiin vaatteisiin. Ja jos te muistatte, niin mulla oli siinä semmoinen musta afroperukki. Ja sitten se hirveen nätti oli se kultalamee puku, eiks ollut? Se on... Nimenomaan se oli niin nätti tykö istuva. Hirveen, mä olin hirveessä sokissa, kun minä näin tämän ohjelman. Mä en tajunnut, että mulla on niin iso vatsa. Mä päätin siitä lähtien, että minä en ikinä laita mitään tommosta värikästä päälle, että se nyt on se musta, joka on se juttu, kun musta pienentää. Joo. Mutta musiikkilaji ja musiikkityyli on ihanaa. Mä muistan silloin 70-luvulla, että mä fanitin hirveästi saksalaista ryhmää, jonka nimi oli Bonnie M. Sä muistat Bonnie M. Ne otti vanhoja hittejä 60-luvulta ja teki niistä diskohittejä ympäri maailmaan. Siellä oli Bob Marley, No Woman, No Cry. Sitten ne teki semmoisen biisin, olkaa tarkkailevia, kun mä haluan teidän apua nytten. She's crazy like a fool. Aivan. What about daddy cool? Mutta nämä oli hyviä, nämä oli ihan hyviä kappaleita mun mielestä, mutta sitten mä kuulin radiosta tämän seuraavan laulun, kun Chimpua ei pitänyt.